Se olisi aika taas testailla tänään leipäkebab tosta Dönerharjusta siinä Kalliospäin. Ja se on tunnettu siitä, että se ei ole ihan perinteistä leipäkebab. Se on vähän tämmönen erilainen. Se on korianteria ja sitten on vähän spessuleipä. Ja tää kebu, tää maistuu niinku jopa ihan lampaalta. Testaillaan. No niin. Kaikki on hyvin. Niin, Dönerharju. On kyllä fatit leivät ja tosiaan kebappi on ihan laadutavaraa. Ei oo mitään lehmää varmastikaan mukana. Ja siitä plussaa, että mä kävin siellä joku puoli vuotta sitten ja silloin täytteet oli vähän silleen niinku päällekkäin. Väärinpuolinen päällekkäin. Mut nyt kaikki täytteet on nätisti rivissä. Kebu, joku valkokastike, korianteri. Sitten jotain, mitä tää nyt on? Jotain liilaa. Hinta aika suolainen, mut kebu just sopiva suolainen, mut hinta 9,50. Mut kyllä se on varmaan Kallioalueella niinku parhaiten niinku menevä kebu. Sori, et mä oon vähän jääs, mut mulla on vähän krabbe, mut kyllä se on ainakin eniten jengiä on kaikista kebumessoissa ja ei mikään ihme. Tää on hyvä. Hyvää tavaraa. Ja maustekurkkua. Hyvin pehmeä maku. Ei oo jalopeenoa ja tää on vähän tämmönen suomalainen versio. Siitä plussaa, että antavat folion messiin.
Jos nyt vähän vertailee, että viimeksi mä taisin tehdä se Hesburger-videon, missä mä ostin silloin alekupongilla 2 ateriaa ja sipulirenkaat 10. Ja tää oli 9,5 euroa. Niin. En tiedä. Kyllä mä varmaan silti ostaisin tän. Vaikka ei saakaan ranskalaisia ja 2 juomaa. No, tiukille menee. Mutta ainakin mä maksan mieluummin 9,5 euroa siitä, että oikeesti sitä kebabia täyttää, eikä mitään porkkanaa tai jotain kaalipsalaattia siellä jossain jemmassa. Tämmöstä. Arvosana on 5/5, koska ne on nyt saanut kaikki täytteet silleen nätisti päällekkäin. Eikä silleen, että kun sä safkaat, niin sulla tulee viimeisenä kaikki kurkut ja ekana kaikki kebut. Ei, vaan ne tulee kaikki nätisti samaan aikaan. Kiitos ja näkemiin, hyvät pellet.